Iltaa. Rupia taas pakkaani kiristi. Oikein mahtava iltahämäryys. Tuli mieleen tuo kysymys, että mikä tekee onnelliseksi? Niin suomiopopilla joskus 10 vuotta sitten siitä puhuu pikku krapulasi, että mikä tekee onnelliseksi? Ja Juha Vuorinen siinä se lähti selittämään jotakin, niin Jaajo laukaasi siihen, että löytää avaamattoman leijonapullon. Niin se voi tehdä onnelliseksi, kun löytää avaamattoman leijonapullon. Mutta se ei ole nyt se juttu. Mä sain tuossa sähkölaskun ja katsotaanpas vilkaistaan sähkölasku. Oi vitsi. Myynti 105. Siirto 115. Niin mä sitä vain mietin, että mikä tekee onnelliseksi. Tekee onnelliseksi se, kun onkohan sitä 5 vuotta, kun Carunan siirtoyhtiö pyysi lupaa tehdä uuden sähkölinjan ja se meni tuosta, mulla on pieni mettäpuska tuossa. Niin ne vähän hakkas siihen pienen väylän ja veti sitä uuden linjan ja siitä joku se 5 vuotta. Nyt ne sitten, oliko viime vuonna vai toissa vuonna, niin ne kaivoo ne kaapelit maahan ja nyt ne purkaa niitä 5 vuotta sitten tehtyjä uusia sähkölinjoja. Niin lähinnä se, että mikä tästä tekee onnelliseksi, niin vaikka se Caruna myytiin sinne, niin saatana hieno nyykkäri. Jäi niistä rahoista jotakin jäi Suomeenkin. Ne purkaa täällä näitä linjoja pois. Kai se raha voi niinkin käyttää. Tehdään linjat ja kaivetaan maan alle ja puritahan, niin. Mutta jää vähän Suomeenkin. Ja mä oon tosi onnellinen, että mä tuon oman sähkölaskun kautta niin pystyn tukemaan suomalaisia yrittäjiä. Ja eritoten mä toivon, että tossa, oi jättä kun ei tarkenna, niin mä luulen, että tossa nyykkärissä toimii webasto. Mä uskon, että niillä toimii webasto siinä. Mut tekee tämä aivan saatanan onnelliseksi. Hei hei.